Hyvää iltaa. Ihan alkuun haluan lämpimästi täällä. Mä toivon teille tervetulleeksi ja on suuri ilo ja kunnia olla osana tätä yhtyettä ja olla Shadin vieressä soittamassa teille erittäin hyvää musiikkia toivottavasti. Eli tää on meidän workshop ja osa 2. Eli tänä vuonna on ollut jo osa 1, eli ollaan jo kerran jo soitettu teille, jos ollaan jo soitettu musiikkia, ja tämä on nyt sitten toinen osa, ja minulle ensimmäinen ja parille muullekin ensimmäinen. Ja paljon ollaan harjoiteltu ja paljon ollaan stressattu, mutta tulos on nyt se, että ollaan täällä ja kaikki olemme erittäin innoissamme, että me pääsemme olemaan teidän edessä soittamaan teille erittäin hyvää säveleen ja kauniit laulut. Meidän yhtyeen siis on Ava. Ja tämä on ihan Shadin ansiosta, eli hänelle voitte kumartua sitten tämän päivän jälkeen. Hänelle suuret kiitokset. Hän on ohjannut meitä monia, hän on opettanut meitä kaikkia ihan, ei vain soittajana, mutta myös ihan ihmisenä kiinni. Vielä pieni käytännön asia. Toivomme ymmärrystä. Kuvaa jo löytyy ja siellä on jo kuvataan jo valmiiksi, mutta saatte kyllä vapaasti kuvata kuvia ja videoita saa ottaa, mutta pyydän ystävällisesti mun myös kaikkien muidemme puolesta. Eli pyydän toivottavasti, että laitatte puhelimen äänettämällä ja että me pystymme keskittymään kuitenkin meidän soittamiseen ja tällä tavoin myös te osaatte nauttia siitä. Isot kiitokset kaikille. Suuri kumarrus teille, jotka olette nyt päässeet tulemaan. Mulla on oikeasti tosi iloa ja kunnia olla teidän edessään, koska tätä ei koskaan harvemmin pääse tämmöisiä tilaisuuksia kokemaan elämässä, joten siitä mä olen erittäin kiitollinen. Kiitos. به دلایل شرایط آکوستیک سالن و ضبط کنسرت نوازندگان از میکروفون استفاده نمی‌کنند. لطفاً هنگام اجراها از دست زدن و همکاری کردن خودداری بفرمایید. خیلی ممنون.
آهنگ دیگه هم برای تشکر از این جمع قشنگ میزنیم و قرارمون برای 6